No niin, tervetuloa mun Moveksin kokkinurkkaukseen tekemään lasagnea. Mahdollisimman kotimaista raaka-aineista tosiaan olisi tarkoitus tämä tehdä. Ja kaikkihan nyt ei aina kotimaisena saa, mutta tässä nyt vähän niin nyt löytyy. Mutta ensimmäisenä lämpö täysille liedessä. Aukaistaan jauhelihat tuolta ja kun pannu on tarpeeksi lämmin, niin aletaan ruskistamaan. Ja siinä siikaili vähän ohjeita, että kuinka paljon sinne nyt piti laittaa vettä ja maitoa oikein, on 2 pussillista. Sitten se vaiteli tässä vuuankin. Alkaa olla tarpeeksi ruskistettu, niin lisätään sekaan vesi, maito ja sitten nuo mausteet, eli mun tapauksessa maustepussit. Hyvin sitä sekoitella. Sitten keitellään mielellä lämmöllä semmonen 5 minuuttia apauttiaralla. Itse tapaan laittaa sinne sekaan vähän jotain ruokakermoja, eli mausteella voi koittaa. Vähän myös vuokaankin tulee joskus laittaa. Koittelin siinä, että onko se jo tarpeeksi lämmintä. Semmoista kädelle kuumaa en tosiaan koittanut kädellä, mutta siis niin. Sellaista kuumaa sen pitäisi olla. Sitten aloitetaan varsinainen lasagnevuon teko. Kaadetaan ensin kastiketta siihen päälle ja sitten aletaan pitoamaan noita lasagnelevyjä. Ja tosiaan hommaa jatketaan sitten niin kuin sama kierros. Tavallaan se jatkuu koko ajan. Ja tässä kannattaa laittaa jo tuo uuni 180 asteeseen päälle, niin se on sitten valmis, kun vuoka on valmis. Alkaa olla siinä, ei muuta kuin uunihin, kun uunikin siinä piippasi, että se olisi valmis ja aika lailla yhtä aikaa mulla oli tuo vuokin valmis. Sitten annetaan vuon olla siellä uunissa sen noin 30 minuuttia. Itse laitoin, tosiaan kännykän herätyksen laitoin. Siitähän tuli hyvä. Kiitoksia kun katsoit. Tervetuloa uudestaan. Painathan peukkua jos tykkäsit. Kiitos!